No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla ja pidetään random pelailua jälleen kerran, tällä kertaa vuorossa Blizzardin uusi korttipeli, tai en mä tiedä kuinka uusi itse asiassa muuten on. Ei tätä hirveän kauan mun mielestä ollut kyllä vielä tää varsinainen versio, että sehän tosiaan betassa oli jonkun aikaa, mutta joo, tätä on tullut tässä pari päivää vedeltyä, koska ryhmäpaine. Mä rupeen nykyään pelaamaan vaan pelejä sen takia, kun muut pelaa. No, kai mekin sit pelaa. Jopeekin tuli linjoille. Joo, niin tää on ihan hauska peli, mitä tässä pikkasen pelaillu. Ja en mä tiedä, pitäisikö suoraan nettipeliä vaan. Mitäs tässä nyt ruvetaan sen ihmeempiä. Sillähän sitä parhaiten näyttää. Mä voisin ehkä pelata Mage. Vittu Mage. Magella. Mulla on tää shamaani täällä kyllä unlockattu, mutta mä en oo tätä pelannut vielä yhtään. Mulla olisi tarkoitus tätä vähän nyt ehkä päähahmoksi ottaa. Mutta vetään Magella tää nyt, koska tää nyt on käytännössä pelkästään tullut pelattua, niin vähän ehkä tutumpi. Mutta tää tosiaan free to play peli. Ja tää vaikuttaa ihan silleen niin kuin hyvältä, että tää ei periaatteessa vaadi sitä, että tarvii koko ajan niin kuin maksaa, että pystyy etenemään. Et mun mielestä tää vaikuttaa ainakin nyt aluksi sellaiselta, että kyllä pystyy pelaamaan ihan kivasti. Hirveä lakipiikki, mitä helvettiä. What is going on here? Järkyttävää lagia. Tää on liian raskas peli mun koneen. Hunteri. Joo. Ja tossa alussa tosiaan valitaan, että saako itse aloittaa, saako toinen aloittaa. Mä sain ekstra kortin. Ja mä kyllä vaihan tässä nyt pikkasen. Mä en ole itse asiassa ihan varma, kun nää replayssa, niin jääkö ne tonne pakkoon vai lähteekö ne kokonaan pois. Mä en ole ihan varma siitä. Mut mä kyllä niin kun otan riskin. Koska mä en tiedä. Mä en oo itse asiassa ottanut selvää, pitäis ottaa se. Mä jätän ton nyt tonne. Mut koska näitä nyt ei pysty alussa käyttää kumminkaan, niin... No niin, nyt sieltä tuli ykkösenkin. Pystyy käyttää se on... the coin! Täällä sai yhden mana-kristallin. Ja tosiaan tässä... Okei, sä kiskasit sellasen. Manalla pelata, että jokainen näistä korteista maksaa tietyn määrän manaa. Siellä näkyy isolla vasemmalla yläkulmassa 4, 1, 3. Ja kierroksia edetessä manamäärä lisääntyy aina yhdellä, eli me aloitetaan yhdellä ja 10 on maksimi. Joka tulee sitten tietysti 10 kierroksella. Se on se perusasetelma tässä. Me varmaan heitetään tämän, koska me nyt ei muuta pystytä. Se saatiin pois pelistä ja pari heroihin. Ja pääjuttuhan tässä on yrittää tuhota vastustajan sankari, eli hero. Joka on tuolla, sillä on 28 helttiä, tällä hetkellä meillä 30. Niin kun sen saa nollaan, niin sitten on peli voitettu. Miksi mä saan näin isoja kortteja? Kiskastaa toi nyt. Toi nyt tohon. Ja tää on tosiaan vaikuttanut ihan asialliselta. Mä en oo tällaisia korttipelejä hirveästi pelannut, joskus muistan mobiilisti pelanneeni. Okei, sä hyökkäät suoraan sinne. Ouch. Mobiilisti pelanneeni jotain ilmaista korttipeliä. Sekin vaikutti ihan hauskalta. No okei, se nyt oli paljon niin kuin heikommin tehty. Mut kuitenkin, että mulla on tavallaan niin kuin potentiaalia pelaamaan tätä. Joo, täällä on taunti. Ja tää nyt oikeastaan aina kertoo, kun pitää tässä, että mitä toi tekee. Taunt, enemies must attack this minion. Eli niitten on pakko hyökätä tähän. Eli ne ei pysty hyökkäämään mun heroihin suoraan. Mutta me kyllä ehdottomasti pistetään tää tohon. Ja mä oon tosiaan niin vähän pelannut, että mä en tästä hirveästi valitettavasti osaa kertoa. Joten jos haluatte jotain vinkkejä tai muita, niin te katsotte väärää videolta. Ouch, toi on itse asiassa aika ikävä liike. Miks sä damaget omaa? Mitä? Okei, kävi itse asiassa aika paska tuuri kaverilla. Eli toi tosiaan teki randomisti 3 damagea kaikille hahmoille, kenelle voi tehdä, niin se teki 3 iskua omaan heroihin. No niin, se ei mennyt ihan nappiin kaverilla.
Joo, toi on ihan jees, mut mä en ehkä tota vastaan sitä käyttäis. Kiskastaan tää tänne kehille. Ja tuota, tästä tosiaan on mukavasti niin kun alussa ei pysty hirveesti näitä kortteja laittamaan näitä tiettyjä, mut sit kun on se 10 kristallia, niin sit oikeesti niin kun rupee tulee sitä lihaa sinne kentälle, niin se peli mukavasti muuttuu tässä näitä kierroksen edetessä. Se hyökkäsit sit suoraan siinä. Okei. Joo. Tässä tosiaan on se tavallaan valinta, että hyökkääks me tällä näitten kimppuun vai hyökkääks me ton Heroon kimppuun. Että tota, se on vähän aina kaksipiippunen juttu. Mutta tota, mä taitan kyllä, mä saan sut pois päiviltä. Mä otan sut pois. Ja nyt on itseasiassa aika paha, mä en saa kun näitä. Näitä, ja mä en ehkä... No käytetään nyt! Toi ei ehkä ollut fiksua nyt sinne siellä. mä niinku häpäsin itteni, jos siellä jotain Hearthstone-veteraaneja. Mä oon oikeesti pelannut ehkä sen 10 matsia muita pelaajia vastaan yhteensä. Niin tota, ei tää niinku... En osaa pelata, myöntän sen. Mä näytän, että saavani jonkun verran pataakin tässä aika. Ei kyllä yllätä. No joo, nyt sais tän. Tää on Dauntti ja Divine Shield, ja se taas aika hyvin seittää. Dauntti oli tosiaan toi, että no, että pakko hyökätä siihen Divine Shield ensimmäinen isku, on se kuinka tehokas tahansa, niin se ei tee mun damagea. Joten tota... I wonder. Joo, pistetään toi tohon. Toi tohon. Ja tota, tosiaan kuten olette nähneet, niin sieltä on tullut iskua, eli jokaisella herolla on aina tää oma special isku. Meillä tekee yhden damagen, maksaa 2 mana-kristallia. Fire Blast. Siis tällä mä voin iskeä ihan mihin vaan. Tää tekee 2 damagea vastustajan sankariin. Eli näillä on jokaisella omat tällaiset spesiaali-iskut, ja muutenkin näillä eri sankareilla on pikkasen eri kortteja, sit on sellaisia, jotka pystyy ottaa jokaiselle sankarille käyttöön, että pikkasen vaihtelee. Okei, mutta meiltä on yksi Dauntti. Toi on itse asiassa aika ikävä kortti. Ikävä kortti. Mä voisin ehkä heittää tollasen. Hei, se tosiaan boostaa kavereita 1+1. Ei tosiaan, tässä on jokaisen kortin hyökkäys ja heltti. Okei. Okay. Ouch, toi oli erittäin ikävä isku. Tosin se, niin. Joo, secret, oh shit, mikäköhän tällä on? Mä en ole itse asiassa ihan varma, että onko jokaisella heroilla aina sama. Mulla on esim. Sellainen, että mulle tulee sellainen shieldi. Tai siis, että kun muhun hyökätään, niin tulee automaattisesti 8 armoria. Se on ihan jees. Okei, mitäs sitten? Tätä mä en oikeastaan tarvi, koska siinä on niin vähän helttiä noilla. Toho, jos mä... No, mun on pakko hyökätä, se käytännössä tappaa ton. Mä voisin melkein... Tää on ihan hyvä kyllä kans. Tuolla saisin yhden pois, mutta se on kyllä... Mä teen näin. Mikä secret? Snipe! No jaha! Sellainen. For the Alliance! Ai niin, mä sain lisää helttiäkin. No niin, eli mä voin käytännössä ottaa tän pois. Joo. Kyllä. Eli pikkasen häviöllä ollaan kyllä 25-13, mutta se ei aina kerro. Nyt tää meillä on ihan kohtuullisesti tää kyllä niinku pöydällä tavaraa, joten tota... Kyllä mä näkisin, että tässä on vielä saumat. Totta, katsotaan miten kaveri pelaa. Okei, käytät sen. Kyllä sä kovasti mun heroota nyt pommitat. Kovasti heroota pommitat. Tuolla sais 3. 3 tolla. Tota mä joten... Mä kyllä ehkä kiskasen tän. Tuolla mä saisin kans 3. Sit menis... 4, 7. Sitten mä voisin vielä käyttää ton, jos mä haluan. Joo, tehdäänpä sitten näin. Et on toho. Toi toho. Se on pois pelistä. Sitten meillä on vielä 5. Eli mä käytännössä saan
tän. Annetaan sulle boosti. Ja sit mä saan tän iskettyä tohon. Esim nyt niinku, mulla on, sille ei oo yhtään pöydällä, 2 korttia kädessä. Mulla on 5 pöydällä, niin tota nyt alkaa sitten mun vuoro hyökätä. Ja yhtäkkiä mä 11-7. Eli tota, tää ei, se ei aina kerro kaikkea, että mikä on Heroon suhteen tilanne. Tai ton helttimäärä. Et tota, se on aina niin. Netistä pikkasen katsoin, niin siellä neuvottiin, että pöydän hallitseminen on avain voittoon. Mutta tota, katsotaan miten käy meillä. Se sai ihan kivan kortin kyllä sinne pöydälle. Tauntti vielä, joten ei päästä. Me oltais itseasiassa voitettu tää, jos ei jossain taunttia, koska me oltais päästy noilla möykyttää toi pois. Mutta tota, katsotaan. Itseasiassa me saatetaan voittaa muutenkin. Koska tota, jos mä tolla lyön ton kanveesiin, niin sit mä pääsen tolliskeen 8 000. Joo. Ja kyllä mä varmaan näillä näkymin voitettiin, ellei se nyt kiskasee jotain ässää hihasta, kovasti miettiiko luovuttamista ja luovuttaako. Ei virka mitään. Mä en itse saa, onko se minuutin vai kuinka paljon tässä on aina per tota vuoro aikaa toimia, että sit siihen tohon tulee sellai tota, miksikä sit muuten itse sanotaan, siis sellai niinkun palava lanka, niin se on se varmaan se sana. Oli vaikeeta. Mut joo, kyllä tää taisi tota luovuttaa periaatteessa vaan, että ei tee siirtoa enää, kun hän nyt haluu varmaan ärsyttää vaan. Mutta tota, ei se johtoasemassa, se ei mua häiritse. Ei mitii, mä hoitelen tän tästä. Eli tää mesken 7 tän pois. Ja se oli siinä. Kyllä! Näin se tehdään. Well played, kiitos. Jei! Mitä? For your turn, we're talking about World of Warcraft. Haista sinä nyt. Minua ei kiinnosta mikään vovi. Okei, siellä on pari tällaista niinku tehtävää, mitä sitten saamalla saa pikkasen palkita. Joo, vedetään toinen peli. Kans mä olisin periaatteessa voinut ottaa ton shamaani, mut pelataan nyt tällä. Tällä mä nyt rupee tässä nauhoittaessa testailemaan tota shamaania. Joo, saatiin ensimmäinen tai voitto heti tälleen niinku nauhoitukseen. Et tota, mä en tiedä miten tää käytännössä toimii tää opponentin etsiminen, että millä tavalla se niinku kattoo se, että minkä tasoisia me ollaan. Mut olevina ainakin, shamaani, okei, okay, no niin. Nyt näette minkä takia shamaani on. Tai mä haluun shamaani. You go first. Mä voisin ehkä ottaa ton pois. Joku 1 kortti. 1 maksava. God damn it. Eli käytännössä mä en pysty nyt tota ensimmäisen kierroksen tekemään mitään. Se on aina vähän kökköhomma. Kökköhomma, joo. Ai niin, sieltä tuli vielä 1. No, eipä auttanut. Joudutan antaa kaverille saman tien. Ja tota, täällä on ihan mielenkiintoinen tää ton oma kyky. Eli Totemic Call. Summon a random totem. Eli se tosiaan niin kuin ihan randomisti. Siellä on 4 erilaista toteemia, minkä se voi tohon pelikentälle tai pöydälle tota, luoda. Ja tota, se on ihan sellainen, tota, mun mielestä se vaikuttaa erittäin hyvältä. Ja sen takia mä sen ehkä itselle haluaisin. Haluuks mä ehkä haluun. Haluuks mä tohon? Tuolla mä saan 1 kortin itselleen. Frostbolt, joo. Niitä tota, mulla on aika monesti tai aika monta, tai monta ja mä niin monta pelannut, mut siis on käynyt useamman kerran silleen, että mä oon käytännössä hävinnyt sen takia, että mulla ei ollut kortteja kädessä. Niin tota, silloin on aika paha niin kun hyökätä tai puolustaa, jos sulla ei oo niin kun kaikki kortit on käytetty, niin tota, nää on ihan hyviä nää tällaiset, millä saa niin kun kortteja lisää käteen. Ei tällaisia kortteja, kun kannattaa olla pakas. No niin, sieltä tuli random totemi, ja mitä tää tekee? At the end of your turn, restore 1 health to all friendly minions. Joo, selvä. Ja tota, tältä mä en saa nyt käytännössä tota tuhottua tolla. Mana Worm, whenever you cast a spell, gain 1+1 attacked. Tällä mä itse saisin. Ja sit mä voisin kiskasta ton Mana Wormin.
Tehdään näin, mä en tiedä, tää ei välttämättä ole mikään kovin järkeviä, mutta mä en edelleenkään osaa pelata tätä peliä. Oikein. Mutta tota, ehkä tää vaikuttaa kyllä sellaiselta, että tässä ajan mittaan varmasti kehittyy kyllä paremmaksi. Tota, joo. Itellä on kyllä tosiaan jäänyt ihan hyvän maku tästä tähän asti. Tähän asti välillä tuntuu, että tää on vähän sellaisia epäreiluja kortteja, mutta tota, se on aina kun vastustaja niistä hyötyy, niin silloin ne on epäreiluja, mutta jos itse niistä hyötyisi, niin on niinku, tää on ihan hyvä asia, mutta tota, en mä tiedä, tätä varmaan päivitellään jatkuvasti, yritetään saada mahdollisimman hyvää balanssia. Sulla ilmeisesti nyt on hirveästi niin kuin pieniä kortteja siellä. Vai onko? Spell damage +1. Joo, mutta tää ei esim. Pysty, koska sillä on nolla hyökkäys, niin se ei pysty tekemään mitään damagea hyökkäämällä. Joten tota, Silence Minion. Ja toi Silence nyt niinku käytännössä tarkoittaa. I'm not sure. Se olisi taunttikortti. Mulla olisi myös tää, mutta silloin mulla jäisi yksi mana käyttämättä. Joten mä voisin ehkä tehdä näin. Joo. Haluanko mä ton nyt tosta pois pelistä? Your spell card steal. No sulla ei oo yhtään spell cardeja nyt niinku pöydällä, joten mä hyökkään tonne. Joo. Sain nyt pieni, erittäin pieni etumatka tähän nyt alkuun. Mä oon siis niinku nimenomaan teitä sankareiden helttien määrä vertailussa. En tiedä, oliko taas ihan järkevä lause, mutta joo. Kuten tos just äsken nähtiin, niin se tosiaan ei, jos pelkkää tätä tilannetta kattoo, niin tota, on aika usein väärässä. Okei. Okay. Tollai kortteli se muutti mut sammakoks, mut mulla on tauntti, eli siinä on pakko hyökätä siihen, eli se ei pysty mun. Okei, okay, mikäs sieltä tuo, joku hyökkäyskortti. Ai jäi kaksi damakea. Saa tapettua. Ihan asiallinen kortti toi, kyllä täytyy sanoa. Flame Strike! Tää on aika brutaali, jos vastustajalla on paljon porukkaa kentällä. Joo. Mä voisin itse asiassa tehdä näin. Mä annan, tosi mun tee oikeastaan saanko mä antaa itelleni sen? Mitä mä tein? Okei, okay, mä otin sen pois. Okei, okay, eli mun on pakko antaa se jollekin. Annetaan se, no siinä ei taas yhtään mitään väliä vaikka sulle. Ja sit otetaan tää meidän kyky. Kiskastaan siihen. Otetaan sulla se pois. Ah, niinku sille ei oo yhtään niin joo, aivan niin. Se ei tee damagea muuhun. Mitä mä nyt taas se olin ihan messissä. Joo, se oli siinä. Täällä mä en pysty hyökkäämään. Joo. Vaikka tää nyt näyttää hyvältä, että me johdetaan näissä helteissä. Mulla on 4 pöydällä, niin mua vähän pelottaa, koska siltä on kuitenkin 7 korttia kädessä jo. Meillä on vaan 3. Niin tota, tässä on hyvin, hyvin pahasti näyttää taas siltä, että saattaa tulla sellainen tilanne, että meillä ei ole yksinkertaisesti kortteja kädessä, mitä me voidaan pelata. Ja se on tää loppupuolella todella paha, koska siinä jää manaa niin paljon käyttämättä, kun sulla on joku 10 manaa ja yksi kortti kädessä ja se on 2 arvonen. Niin se ei paljon naurata siinä vaiheessa. Okei, totemia kehiin. Okei, täällä pystyy myös hyökkäämään ja se myös tekee damagea silloin, kun tota, me hyökätään. Ei tosiaan oikeesti vähän aikaa siinä tajuta, että jos täällä on hyökkäys 1, me hyökätään tällä, niin me myös otetaan se 1 damagea siitä. Se mulla kesti muutaman tota pelin tajuta. Että tota, tavallaan tässä on niinku hyökkäys ja defense on, voisi ajatella, että tavallaan sama arvo. Okei, minkä sä otat? Sä otat sen, no niin. 2 sammakkoa kenttää. Toi on ihan hyvä kortti kyllä vastustajan omata. Tää jos mä hyökkään, niin no joo. Sovitaan, että se on hyvä diili. Ja tässä te oikeastaan, mä voisin tietysti täällä hyökätä tonne, mutta tota, vahvistetaan nyt tota meidän pöytää vielä edelleen. Kiskastaan tolla, ja täällä mä saan parit damaget tehty.
Siinä on nyt vähän vaikea alku olla, mutta mä kyllä edelleen painotan sitä, että sillä on noita kortteja tuolla kädessä. Et. Sillä varmaan on siellä aika vahvoja kortteja, kun se ei ole pelannut niitä. Totemia edelleen kiskoo. 0-2. Tekiks tää muuten jotain muuta? Joo, Spell damage. Miettii. What to do? Ja tässä ei oo pelin sisäistä, tai siis tän, miten se nyt sanois. No niinku matsin sisäistä chattia, eli sä et pysty. Okei, sulla jää niinku, siis onko sulla oikeesti noin isoja kortteja sieltä, että sulla jää 4 manaa käyttää, vai onko sun nyt joku ihan outo taktiikka, jota mä en taju? Se olisi ihan kiva tietää. Mä voisin ottaa sut. Sen toi sopivasti 2 ja sä ettei mulle damage. Mulla ei mitään järkeä käyttää, joten mä varmaan käytän fireballin. Itse otan varmaan tän tähän. Nyt on kyllä niinku taunttia kehissä. Sun mä voin hyökätä siihen ja sun mä voin hyökätä siihen ja sun mä voin hyökätä siihen. Joo. Tää näyttää liian hyvältä. Tää näyttää, mä oon ikuinen pessimisti ja mä en koskaan usko voittoon ennen kuin se lopulta tapahtuu. Että siellä nyt just olisi joku tällainen all enemy minions, niin se käytännössä niinku pyyhkäsis mun koko pöydän tästä pois. Että koskaan ei oo peli varma. Mä oon vähän sitä mieltä. Tietysti kyllä multa on tässä nyt etulyöntiasema, mutta se ei, niin, joo. Vielä kerro mitään. Draw guard, okei. Eli se nyt on korttien kanssa ilmeisesti probleemaa. Se varmaan ottaa vielä toteemin tuolta kehiin, veikkaisin. Shields up. Mutta puolustus ihan jees. Wow, molemmille tauntit. Toi oli aika paha kortti kyllä, okei. Noni. Tosiaan puolustus on hyvä, koska ei pysty hyökkäämään. 3 tauntia, aika paha. Nyt on paha. Tosin. Mä voisin, pitäisikö käyttää? Kyllä mä käytän tän. Mä saan noin kaikki tosta, mä pääsen näin hyökkäämään tonne suoraan. Boom, you're dead. Don't believe. Joo. Toi oli varmaan ihan hyvä move, en tiedä. Toi on kyllä niin tehokas isku, että sit ois voinut kyllä säästää, mutta mä nyt oon tästä niin lähellä jo. Että periaatteessa, jos ei se saa yhtään taunttikorttia, niin mä käytännössä voitan tän, koska me saan noilla iskettyä tohon. No se oli sit tauntti. Okei, the coin saa 1 manakristallin lisää, saat ilmeisesti. Joo. Mulla jää nyt kyllä manaa käyttämät ensi. Mä saan itse asiassa tuolta niin kortin kyllä vielä. Joo. No katsotaan mitä tää vielä tekee. Tollanen, joo. Mä voisin. Katsotaan itse asiassa. Tällä mä saisin tuon ykkösellä. Don't blink. Tällä mä pääsin hyökkää tohon. Tällä mä voin saada jonkun kortin. 4-4. No mä en tarvi 2 noita, joten mä käytän tänne. Eka. Katsotaan mikä kortti sieltä tulee. Draw 2 cards. Mä saan itse sen käytetty, jos mä käytän 2 näistä. Mä käytän ton tohon. Ja mä hyökkään tällä ja tuhoon ton. Oliko? Olen pahoillani. Fireball. Joo. Mä nyt toivon, että se ei saa mitään sellaista korttia, mikä mulla oli. Että se 5 damagea kaikkiin minioneihin. Okei, luovutti. Joo. Olisin mä varmaan kyllä ton voittu. Hooray, se sanoo. Joo, sain jonkun tehtäväsysteemin. Deal 100 damage to enemy heroes. Joo. Ja tässä tosiaan tällä pelin sisällä rahalla saa erilaisia asioita ostettua. Itseasiassa tällä hetkellä mä en tiedä, onko muuttamassa vielä. Ei open packsia, idiotti.
shoppi. Niin tota, täällä ei tällä hetkellä ole muuta kuin päkkien ostaminen. Eli yhden päkin saa ostettua 100 rahalla. Ja sitten nää muut päkit, niin pitää riihi kuivaa kiskasta kehiin. Ja tota, kuten ehkä huomasitte, niin täällä on tällainen areena-moodi. Eli tässä tulee random, tai tulee 3 sankaria, josta saat valita, ja sit sun pitää itse tehdä pakka. Ja tota, sillä pelata sitten mahdollisimman pitkään. 3 tappiosta menee tavallaan peli poikki, ja kuinka monta voittoa saat siihen mennessä kerinyt saada, niin sitä paremman palkinnon sä saat. Ja tota, kuten näkee, niin tämä on maksullinen. Mä pelasin tätä yhden kerran. Ensimmäinen kerta oli ilmainen. Eli tähän pystyy kans käyttämään näitä kolikoita. Eli 150 kolikkoa tai 1,8 euroa pitää maksaa, että tätä pääsee pelaamaan. The longer you last, the better your price will be. Eli siihen pystyy tätä sisäistä rahaa käyttää. Ja tosiaan tässä tulee se esille, että tämä on free to play. Eli jollain pitää rahaa kerätä. Mutta mun mielestä nää ei ole sellaisia, että sun täytyy näitä rahoja käyttää, että sä pystyt nauttimaan tästä pelistä ja pärjäämään, joka on mun mielestä ihan jees. Mut joo, eiköhän tää 2 matsia riitä demonstroimaan tätä peliä. Saatiin kivasti 2 voittoakin. Nauhaa nyt, että kaikki luette, että mä oon ekspertti. No okei, okay, ehkä tänne varsinkin niin pelin konkarit huomaa tästä mun pelistä, että en ehkä ole niin hyvä. Mut joo, ei sitä muuta. Kiitos oikein paljon seurasta. Minä olin Tigru 2 ja tässä oli vähän random pelausta Hearthstone-pelistä. Kannattaa tota ainakin testata, koska free-to-play on kyseessä, niin ette häviä mitään. Mut joo, mikä toi oli? Kunnon kukko loppuun. Kukko kiekuu, joo. Mut joo, ei siinä muuta. Loistavat jatkot kaikille. Ja me nähdään ensi kerralla, mikä video se ikinä onkaan. Se on meidän kanssa puolesta. Loistavat jatkot kaikille. Taisin sanoa sen jo. Ja joo. Morjens!